Mä olen tosiaan Heli Ranimus Espoon vammaispalveluista ja nyt myös Vammo-hankkeesta. Ihan muutama sana. Stiina tuossa jo kertokin vähän Vamosta, mutta keskeisenä ideana on kehittää sosiaalityön käytäntöjä, jotka tukevat asiakkaan osallisuutta. Osallisuus on nyt tässä rajattu aika tiukasti tähän vammaissosiaalityön asiakasprosessiin, mutta on myös ajateltu, että vammaissosiaalityö ja vammaissosiaalityön palvelut on asiakkaan osallisuutta, laajempaa osallisuutta edistäviä keinoja. Tutkimus- ja kehittämishankkeesta on kyse ja isona perustana ja pohjana meillä on tutkimus- ja yhteistyö asiakkaiden kanssa. Tässä näkyy vielä meidän kaikki osatoteuttajat, eli Lapin yliopisto, THL, Invalidiliitto, Kynnys, Rovaniemi, Eteva, Exote ja Espoo. Hyvin erilaisia tiimejä toimii. Itse kuulun tähän kehittäjätyöntekijöiden tiimiin. Sitten meillä on tutkijatiimiä, valtakunnallinen osallisuusryhmä, jossa myös istun, jossa on jokaisen osatoteuttajan asiakasedustajien mukana johtamisen opintopiiri, joka eilen oli järjestämässä pre-seminaaria ja meidän ohjausryhmä. Lisäksi jokaisella osatoteuttajalla on omia alueellisia osallisuusryhmiä. Muutamalla meillä on jopa kaksi. Mutta näihin kyselyihin. Mä oon nyt täällä esittelemässä lastenkyselyn alustavia tuloksia, mutta meillähän oli oikeastaan kaksi kyselyä. Ideana oli se, että kun on kerran osallisuushankkeesta kyse, niin kysytään asiakkaiden ideoita ja kokemuksia osallisuudesta laajemmalti kuin pelkästään meidän hanketoimijoiden omista asiakaskunnista. Ja selvitettiin myös niitä kokemuksia, mutta ideana oli myös etsiä niitä asiakkaiden innovaatioita ja ideoita ja miten he näkisivät, että osallisuus toteutuisi paremmin. Kyllä meidän lähtökohtana oli se, että me tiedetään jo, että osallisuus ei kauhean hyvin vammaissosiaalityössä toteudu. Kyselyt toteutettiin Webpropolissa, sähköisenä levitettiin, yritettiin joka puolelle saada viime kesänä, eli tuolta juhannusviikolta syyskuun loppuun. Lasten ja perheiden kyselyyn vastasi 92 henkilöä ja aikuisten kyselyyn 449 henkilöä. Ja pääasiassa perheiden vastaukset oli vanhempien vastauksia. Kyselyiden virallinen raportti on kovasti työn alla, ollaan sitä ahkerasti yritetty saada, jossain tässä kevään aikana valmistuu. Ja ainakin muutamasta gradusta on sovittu, että on tulossa lisää tutkimusta. Ja vaikka tässä nyt yksin seison edustamassa kyselyitä, niin meitä on aikamoinen liuta ollut sitä tekemässä ja analysoimassa. Eli Anniina Heini, Liisa Hokkanen, Nelli Lindruus, Katariina Konto ja Katriina Kunttu on mun lisäkseni tätä olleet kovasti tekemässä. Ja nyt vaikka keskityn tähän lastenkyselyyn, niin tuolta messupuolelta saa noita meidän flyereita, missä on sitten näistä kaikista kyselyistä alustavia tuloksia myös lueteltu. Ja ne on tulossa vielä tänään Innokylään myös sähköisesti luettaviksi. Ja sitten asiaan. Vastaajista tämän verran voisi kertoa hyvin karkeasti nyt, että kotona asuvat pojat vanhempinen oli tosi isosti edustettuna meidän aineistossa, eli 2/3 oli poikia. Aikuisten kyselyssä taisi käydä just toisinpäin, että oli naiset edustettuina. Uusimaa oli tosi isosti edustettuna, vaikka vastauksia oli kyllä ympäri Suomea, mutta lähes puolet oli Uudeltamaalta. Eri vammaryhmät oli aika hyvin edustettuina. Se sieltä vähän pomppasi, että vaikka oli keskimäärin noin kaksi eri vammaa oli ilmoitettu vastaajaa kohden, niin ne eroja oli jonkun verran. Että sitten ne näkyy se, että osalle oli enemmän ja osalla sitten vähemmän. Se on mun mielestä huomioitava myös, että vain yksi lapsi oli kertoi vastanneensa kyselyyn täysin itsenäisesti, mikä on toisaalta hyvin luonnollista, koska me mentiin sähköisellä Webpropol-kyselyllä ja
niin kuin kirjoittajan pyydettiin vastauksia. Että loput oli sitten joku niin, että joku toinen, eli vanhempi käytännössä, oli tulkinnut lapsen vastauksia. Tai sitten, että lapsi oli täyttänyt aikuisen avulla. Jossain kohti vähän oli havaittavissa, että oli ehkä vanhemman mielipide näkyi lapsen mielipiteenä, mutta kyllä siellä oli niitä aitoja mielipiteitä myös paljon. Se on myös huomioitava, että vaikka on 92 vastaajaa ollut, niin esimerkiksi lasten avokysymyssä vastaajamäärät on selvästi tätä pienempiä. Pienimmillään taisi olla reilu 30 vastaajaa johonkin kysymykseen, mutta siinä 45 paikkeilla oli monen avokysymykseen vastauksia. Lapset kertoo aika suuresti siellä, että he ei ole hirveästi kokenut osallisuutta vammaissosiaalityössä. Neljännes kertoi jopa, että sosiaalityöntekijä ei ole koskaan kysynyt heidän mielipidettä. Yli puolet kertoi, että saa vaikuttaa omiin asioihinsa huonosti tai melko huonosti vammaissosiaalityössä. Kohtalaisena vaikutusmahdollisuuksia piti 30% ja vain 13% melko hyvänä tai hyvänä. Ja monet lapset kertoi niissä avovastauksissa, että keskustelua sosiaalityöntekijän kanssa oli ollut vain vähän. Vaikka näistä tuloksista meillä on niin pienet vastaajamäärät kuitenkin, että ei voi tehdä mitään tilastollisia yleistyksiä, niin se jotenkin näkyi läpi koko kyselyn, että lapset ei ole kokenut tulleensa osallisiksi omassa asiakasprosessissaan. Mutta siellä oli myös hyvin vahva viesti siitä, että lapset haluaa tulla kuulluksi. Koko aineistossa taisi olla 3 lasta, jotka sanoivat, että he eivät vielä tässä vaiheessa halua osallistua omien asioidensa käsittelyyn tai ei halua keskustella sosiaalityöntekijän kanssa. Hyvin paljon siellä oli semmoista, että yrittäkää edes kysyä meiltä, että ottakaa meidät mukaan. Samoin isosti sieltä nousi toi, että lapset toivoi, että työntekijät käyttäisi puhetta tukevaa ja korvaavaa kommunikaatiota. Tabletit ja kuvat ja tukiviittomat oli tosi isossa roolissa siellä vastauksissa. Nimenomaan ne lasten omat välineet. Heidän omat kuvat ja reissuvihkot ja omat tabletit ja ohjelmat, mitä heillä on siellä. Samoin vaikka me erikseen kysytty tapaamispaikkaa, kysyttiin kyllä tapaamiseen liittyvä kysymys, mutta hyvin voimakkaasti nousi se, että lapset toivoisivat, että nämä sosiaalityöntekijän tai ohjaajan ja heidän tapaamiset tapahtuisi kotona. Siellä oli muutama mainot jonkun muun tutun ympäristön, mutta niitä oli muutama. Mutta yllätys, yllätys, kukaan ei toivonut tapaamisia toimistolle. Myös vanhempien kysymyksissä niin vanhemmat näkivät kotikäynnit lapsen osallisuutta lisäävänä tekijänä hyvin voimakkaasti. Ja sitten tämä viimeinen kohta. Vuorovaikutuksen ja kohtaamisen tärkeys nousi, paitsi näissä lasten vastauksissa, niin nousi hyvin voimakkaasti myös vanhempien ja aikuisten asiakkaiden kyselyissä esiin. Ne liittyi pitkälti siihen, että miten kohdataan ihminen ihmisenä eikä vammaisena. Ja jotenkin se on herättänyt meidän hankkeessakin ihan hirveästi keskustelua, että mistä se johtuu ja mikä siihen vaikuttaa. Yksi, mistä me ollaan keskusteltu, on se, että ihmisillä on niin erilaisia odotuksia, niin kysyykö kukaan niitä, minkälaisia odotuksia ihmisillä on, kun kiireessä tehdään työtä, että miten asioita halutaan käsitellä ja miten niin kuin halutaan, että tullaan kohdatuksi. Mä nostan täältä muutaman kysymyksen ihan esiin.
Tässä on kysytty, että mitä lapset toivoo, että työntekijä ottaa huomioon, kun hän keskustelee lapsen kanssa. 46-21 on sanonut, nostanut nämä puhetta korvaavat ja tukemat kommunikaatiokeinot. Myös vuorovaikutus on noussut tuossa isona. Jonkun verran läpi kyselyn nousi myös tämä, että tarvitaan sitä aikaa ja rauhaa, kiireettömyyttä, aikaa vastata niihin kysymyksiin. Ennakkomateriaalit nousi sellaisena, että halutaan valmistautua palavereihin, halutaan tietää, mistä on kyse. Se nousi vielä voimakkaammin aikuisten vastauksissa. Myöskin semmoinen, että toivotaan, että työntekijä valmistautuu tapaamisiin, nousi jonkun verran. Mutta tämmöinen tutustuminen lapseen auttaa tietysti, mutta jos ensimmäisellä tapaamisella mennään kysymään mielipiteitä, niin siinä ei hirveästi ehkä tutustumista ehdi tapahtua. Ja muutama oli pyytänyt, että huomioikaa myös vanhempien mielipiteet. Nämä on ihan suoria lainauksia sieltä aineistosta. Yksi lapsi on sanonut, että voisin kertoa kuvilla, mitä haluan tehdä koulun jälkeen. Toinen, että toivon, että tarkoittaa, että työntekijät puhuu niin kuin ihmisellä. Ja yksi on kertonut, että hän ei jaksa keskittyä pitkään, koska sitten alkaa väsyttää ja koskee päähän. Ja sitten tässä oli kysytty näitä toiveita ja ideoita nimenomaan tapaamisiin liittyen. Niin tämä tietty paikka, niin nämä on siis niitä käytännössä pitkälti kotikäyntejä. Ja AAC-tuki näkyy tässäkin. Ja tapaamisen kesto ajankohtaa oli myös jonkun verran, että ei olisi harrastusten ja koulun päällä, että saisi niin kuin vähän päättää, että on semmoinen hyvä aika osallistua. Ennakoitavuus liittyy myös niihin saman teemaan kuin ne etukäteismateriaalit. Ja tässä on nostanut nämä kolme lainaista, että paikat voisivat vaihdella ja olla niin sanottuja arkeen liittyviä asioita. Mutta sen yksi oli toivonut, että ei kouluaikaan, ja yksi oli sanonut, että kiireettömyys ja aikaa vastata omaan tahtiin ja itse oli hän näki tärkeänä. Ja sitten kysyttiin, että miten he haluaisivat osallistua asioidensa käsittelyyn vammaissosiaalityössä. 32 vastaajasta 14 sanoi, että keskustelemalla he haluavat kertoa mielipiteensä. Ei mitään sen monimutkaisempaa. Siellä on taas toivottu niitä AAC-tukea paikalle tuttuja ihmisiä. Toiminnallisuus oli leikkimistä muun muassa. Tietty paikka oli taas se koti. Myös työntekijä asennoituisi niin, että lapsi tulisi kuulluksi. Ja yksi on tosiaan sanonut tässä kysymyksessä, että hän ei halua osallistua. Tämä oli mun mielestä ihana voimakkaasti sanottu, että vastattu, että hän haluaa kertoa itse omista asioista. Minulta pitää kysyä mielipide. Ja sitten tämä oli mun mielestä myös kiva, mikä nousi siellä muutamassa kohdassa, että ensin juodaan kahvia tai teetä ja sitten näytän omasta vihkosta. Tämä kahvipöytä myös esiintyi muutamissa vastauksissa. Ja samoin tämmöiset palkintoasiat ja joku taisi mainita, että nimenomaan pulla pitää olla sitten tapaamisen päättäjäksi, että sitten hän jaksaa osallistua. Mutta ihan oikeasti mä olen myös puhunut paljon tämmöisestä pillimehubudjeteista, että jollain pienellä pillimehulla voidaan saada sitä jännitystä aika paljon pois, tai nilppulla kahvella. Tässä on viimeinen kuva. Me kysyttiin myös osallistumishalukkuutta vammaispalvelujen kehittämiseen. En rupea luettelemaan noita osa-alueita. Tässä on nyt tosiaan sinisellä näkyy vanhemmat ja pinkillä lasten vastaukset. Tämän ideana on se, että hyvin iso osa sanoi, että he haluaa jollain tavalla tai toisella osallistua vammaispalveluiden kehittämiseen. Aikuisten osalta se taisi olla lähes kaikki sanoi, että on valmiita tähän työhön. Eli viesti on se, että ottakaa asiakkaat, myös lapset mukaan tähän kehittämistyöhön. Kiitos.